Se on siellä Portaran taidana, kun pyytää mukaan Niin, se on aika älykäs. Mä siellä. Hello. Miksi tunget tähän videoon mukaan? Tää on gootien vastaista toimintaa. Just joo. Otan nyt sit vielä kun ei. Missä löytyy? Mustanaami ja Super Mario ja Mustanaami. Hei, eikö se oo Scorpio? Joo. Se on typara. Näkyykö Scorpio? Sitten oli tää, mitähän näistä on Red Style ja ei kun... Viulunsoitto on taitotaju, perspektiivimaalaus on taitoja. Ne on sellaisia taitoja, että voi oppia monella tavalla. Ne voi oppia sillä, että rupeaa soittaa viulua ja soittaa viulua, kun ne oppii. Tai voi oppia sillä, että katsoo, kun joku maailman perspektiivisaunoja ja tekee itse perästä niin kauan, kun se oppii. Tai voi oppia kolmannella tavalla, joka usein tukee näitä kahta ensimmäistä. Eli perehtyy niihin filosofioihin ja ajatuksiin, jotka on sen toiminnan taustalla. Ja sen jälkeen sisäistää ne ajatukset ja oppii ottamaan ne mukaan siihen omaan toimintaan. Eli kun me kirjoitetaan tutkimusta, niin meillä on monta kohderyhmää, joista yksi on kyllä usein, ei aina, mutta usein yksittäinen pelisuunnittelija tai pelaaja, joka voi sitten mahdollisesti soveltaa sitä tietoa, mikäli onnistuu sen sisäistämään. Mutta totta kai me kirjoitetaan roolipelitutkimusta myös esimerkiksi videopelitutkijoiden, videopelien tekijöiden iloksi, jotta he voisivat ymmärtää, mitä me teemme, miksi se on hienoa ja mitä sitä voisi ehkä varastaa siihen 3D-räiskintään. Ja lisäksi tutkitaan ihan tutkimisen riemusta. Eli perustutkimus ei aina välttämättä hyötyhakusta, vaan siinä enemmänkin tarkoittaa, että toimittaja mietitään, että mitähän asioita voisi nyt katsella ja käännellä ympäri ja katsoa, että mitähän niistä voisi ehkä pulpahtaa esiin. Jos sieltä pulpahtaa esiin jotain, tai sieltä ehkä ei pulpahda jotain, mutta tutkimushan ei ole välttämättä suoraan tavoitehakuista toimintaa, että usein on niin kuin, tulokset on hyvin yllättäviä. Miten nyt vielä siellä päästä pöytää, että onko tässä paljon tuloksista tullut yhtään sellainen olo, että ehkä näillä aloilla toisinaan tapa voisi mennä markkinapuolella ja akateemisella puolella? Markkinapuoli, siis joo, siis kun tulee uusia pelejä, kun ihmiset saa ideoita, niin kyllä niitä luetaan. Mä nyt itse en ole niin kauheasti pöytäpelimekaniikoista kiinnostunut. Ja jos pöytäpeleissä jättää tavallaan taistelumekaniikat pois, niin Forgen ulkopuolella tapahtuu aika vähän sellaista, mitä mä pitäisin uutena innovatiivisena ja kiinnostavana. Mutta sanotaan, että kyllä esimerkiksi jotain Deadlandsia on aika huolella läpilukeneen katsomassa, mikä helposti tekee Deadlandsin taistelusta niin paljon hausempaa kuin minkään muun pelin taistelusta, mitä olen koskaan pelannut. Se on todella hyviä pelimekaniikkoja. No, odotetaan sitä suurta roolipelää tutkimusta, minkä se ollaan työn alla. Ei henkilökohtaisesti minulla, mutta meillä. Teillä. Mikä toivoa on. Entäs Ilkka, vieläkö tarvitaan juttelukaveria? Roolipelitutkimus suon selvittämiseen. Totta kai. Oliko yleisöllä vielä kysymyksiä tai kommentteja esitettävän panelisteille tavalla ylipäänsä? Yleisö on tyrmistynyt. Ei ollut jo. Saitte projektirahoitusta, niin mistä? ESR-rahaa vai? Meillä on projekti pervasiivisista peleistä, ja se on teknologiaprojekti nimellisesti EU:n IP eli Integrated Project, yhteensä budjetti 10 miljoonaa, jolla tehdään paljon muutakin kuin roolipelejä. Ja se on siitä hyvä projekti, että kun se on 10 miljoonaa rahaa ja 50 ihmistä puuhaa sen kanssa, niin sinne mahtuu pari tyyppiä, jotka ei tee mitään sen suuntaistakaan, mitä teknologiarahoittajat kuvittelisi. Siellä on 40 insinööriä ja 5 bisnestutkijaa ja 5 kaikenlaista kommunistia, jotka tekee mielenkiintoista omaa elämää. Jos ei muuta, niin meidän paneelit alkaa varmaan aika pulkassa. Ja tässä vielä 15 minuuttia aikaa hengitellä ja sitten alkaa ainakin gaavaa tuolla salipuolella. Sitten voisitte mennä purkautumaan. Suuri kiitos kaikille panelisteille ja erittäin suuri kiitos myös yleisölle. Olitte aivan loistavia ajattelijoita kaikki.
not only in made-up worlds, but you also assume that, you know, in the 1920s, women can go around, you know, shooting off guns and doing all the exciting things that men do, even though, of course, in the real 1920s, that would be a huge issue and would result in a lot of annoying and depressing storylines in which any woman who tried to do that would be, you know, ruthlessly suppressed. But the reason that, because gaming is about allowing people to have fantasies and have escapist dreams, it's much more important to enable that than to nod toward any sort of political reality in that sense. So it's, in a way, ignoring the political realities of the treatment of women through the ages becomes a feminist statement. Tämä ei ole niin siitä, että millaisia piirteitä mogeissa on, varsinkin suhteessa pöytäpeleihin ja lapseihin, ja miten ne piirteet Yleisö kohahtaa. Kilpailijat valmiina. 1, 2, 3. Kilpailijat valmiina. Hyvin lady-ish. Tulee. Ei kellään. Se vielä häviää kommentit. Tää. Ja. Kiitos. Hyvä yleisö, tämä oli Professori 2007 korkea tunnus. Samaan aikaan samalla Ropeton kanavoilla vuonna 2008. Tervetuloa uudelleen.